muistaa, mikä tämä on. Niinpä. Kuka tietää, mikä tämä on? Se on varmaan semmonen, että laitat sen siihen silmien eteen, että pystyt nukkumaan tässäkin valossa. iPad. Se on vähän niinku iPad, mutta eellä. Tää on tämmönen, että kun sä meet jossain, niin sit jos tulee jotain, niin ei tarvii olla vaan sillä. Otsasuone. Tässä puhuttiin, että huomenna tulis lunta. Niin. Onko näin? Oli vähän jotain huhuja. No, sitä varten, että jos on vaikka treenaamassa täällä yöllä ja sit sataa ihan sikana lunta, niin voi kaivaa itse tosta ovesta sillä ulos. Sitä ei ikin tiedä, kun on täällä Länsi-Suomessa. Sit on kyllä tota, yksi ihan niinku sellaisen jokaisen treenin ehdoton lisävaruste. Perusvaruste. Perusvaruste. Vakiovarusteluun kuuluva asia. Eli Tomannin Haavelin savukone. Savustuskone. Savustuskone. Näitäkin muuten on aika huolella näitä kaikkia, mitä nää nyt on, teippejä. Mä merkkasin mun piuhat sillä kerran. Niin mä ajattelin, että sä oot vaan kitaran takamusta. Kyllä, kun laittaa sitä maajoa, maateippiä. Vähän kuin jengiä pelottaisi se kitaran takaa se. Onks tää maa? Joo. Tää on se, mistä tulee ne parhaat sähköiskut. Tämmönen, jos oot vaikka Jamaikalta kotosi, niin sitten laulat semmosen mikki, jos on tällainen. Jamaan. Chillax. Wahaha.